Yksi syy, miksi suomalaisia joskus sanotaan epäkohteliaiksi, saattaa olla se, että me ei puhutella ihmisiä kovinkaan muodollisesti. Esimerkiksi opettajia alakoulusta yliopistoon kutsutaan yleensä etunimellä. Mutta tänään mä haluan puhua yhdestä toisesta muodollisesta puhuttelutavasta, nimittäin teitittelystä. Teitittely on sama asia kuin ranskan vous voyez tai italian dare lei, eli että yhtä henkilöä puhuteltaessa käytetäänkin jotain toista persoonamuotoa. Suomeksi tämä on monikon toinen eli te, sama kuin ranskaksi. Ja suomen opiskelijana sä saatat pohtia, että missä tilanteissa teititellään, ketä sun pitää teititellä ja miten teititellään. Mutta mä teen asian sulle helpoksi kertomalla, että Suomessa ei nykyään enää teititellä. Ja ennen kuin joku tätä katsova suomalainen, joka teitittelee ja haluaa tulla teititellyksi, kirjoittaa närkästyneen kommentin, niin anna mun selittää. Ylen tutkimuksen mukaan yli 70% suomalaisista teitittelisi pelkästään presidenttiä tai tuntematonta yli 70-vuotiaista henkilöä. Ja mä veikkaan, että sä et kauhean usein päädy kumpaankaan tilanteeseen. Ellet sä oot töissä vaikka vanhainkodissa, mutta siellä sä toivottavasti tutustut näihin iäkkäämpiin henkilöihin ja voit siis alkaa sinutella heitä. Suomessa teitittely on siis vanhanaikainen tapa. Mun isä esimerkiksi teititteli omia isovanhempiaan, mutta mä en todellakaan teitittelisi mun mummaa ja vaaria. Nykyään teitittely tuntuu monesta jopa inhottavalta, koska se tavallaan luo välimatkaa ja korostaa ihmisen ikää. Mä keskustelin tästä mun vanhempien kanssa, jotka on melkein 60- ja 70-vuotiaita, ja molemmat sanoi, että niitä ärsyttää, jos puhelinmyyjät tai asiakaspalvelijat teitittelee. Tää ei tunnu niistä kunnioittavalta, vaan vanhalta. Mun äiti jopa sanoi, että sille tulee vaivaantunut olo, jos sitä teititellään. Mä juttelin myös mun kavereitten kanssa, jotka on ollut asiakaspalvelutyössä, ja ne sanoi, että jopa tällaisessa työssä yleensä ei teititellä asiakkaita. Paitsi jos on kyseessä joku oikein iäkäs asiakas. Joillakin firmoilla on tietenkin omat sääntönsä näistä ja ehkä kaikki asiakkaita täytyy teititellä, mutta nämä on erityistapauksia. Tämä teitittelyn puuttuminen ei tarkoita sitä, että suomalaiset puhuttelis kaikkia tuntemattomia samalla tavalla kuin parhaita kavereitaan. Kohteliaisuutta vaan osoitetaan eri tavoilla, kuten konditionaalilla tai hienosti kiertämällä. Esimerkiksi sen sijaan, että sä kysyt, haluatko sä kahvia? Sä voit kysyä, maistuisiko kahvi? Eli älä murehdi tätä liikaa. Paras tapa oppia tällaisia kohteliaita ilmaisuja on kuunnella paljon normaalia suomen puhekieltä ja ehkä salakuunnella ihmisiä ravintolassa tai jotain. Okei, kuulostaa vähän hämärältä puuhalta. Ei muuta tällä kertaa. Toivottavasti tästä oli hyötyä. Nähdään ensi videossa. Moikka!